taas jotain. Joo. Throw knife, yeah. Evin musaa. Täällä on joku konsertti myös. Mennään sitä taakse. Näin. Ollaan piilossa. Aatu tuli takas. Terve, miten menee? Menee. Mikä toi valo nyt on? Kulkeeko se autokin edes takaisin tässä vai? I guess yep. Ampukaa mut sitten. Näin. Okei. Okay. Eikä olla ollut edes nähnyt, mutta näki ne sittenkin. Musta tuntuu, mun kannattaa mennä tän kanssa. Shit, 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 shit! Nobody here! Shit! Suoraan. Pitää ottaa, että se auto on mennyt varmaan ihan ekana. Oh shit! Menee. Kiitos. Huhhuh. Vähän sniikkailas. Ebi. Yo. Shit. Ei oo herra Slendermania näkynyt vähän aikaa. Medkitti, yes. Okei. Okay. Vähän valoakin on täällä. Täällä on vaikka mitä. Ja toi reppu, en tiiä, ihan sama mennä. What the fuck? Oh. Shit. Trollei kompa. When I came to my senses, I lost all hope. Nazi prisoners were used for slave labor or target practice. Oh, okay. Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it. Invisible man. Shouldn't we call the Gestapo?
It'll take them forever to get here from Reich. Who'll watch this pig till then? Ow! Good point. Alright, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. Ebin. Ammu mut jo. If you beg, we'll think about killing you quickly. Ebin. One thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger. True story. You owe me one, kid. You don't look like a rat. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, save it for him. Yo. Okay, Ebin. Let's move to the armored car. Yeah, okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car. After that, we'll be real close. Just the hall and the black station. And what about the mission? Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. Let's meet up at the Black Station. You be careful out there. Seitten laskuntia vittu. No, me ollaan varmaan about puolesvälis nyt tätä peli. Se on kuollut iloisesti, kattokaa. Everything went better than expected. No kutee. Sullakin sama homma. Saatana. Wow. Hei, toi se auto. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate a machine gun, kid. Well, guys, good luck to you. Täks mä sun medkitin? Bye. Oh, hello. AD. Let's bomb this shit up. We'll try to get past the roadblocks quietly. Quiet, tää auto pitää tosta. Standing in for the crew. If it all goes to hell, just do as I say. Oliks me nyt niinku naamioitu niiks natseiks, kun vedetään niitten ajoneuvolla täällä. Ovi auki tai tapahtuu ismovitsi, joka on vitun vanha juttu. Hyvin. Toinen tollanen. Ketä hipsteri tämä nyt on? What are you doing out here? This vehicle, it's not on the transport schedule. We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo. They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alert! Stop, multi paikalla. Ebin! Tulee meille joku MV. Joku kodi. Kuolen, herra jumala. Käräjähti. Ah, terve. Mä
se auto tekee? Okei, se on siellä nyt edessä. Sieltä ei nyt tuu kukaan enää meidän perään. Owned. What? Mitä tapahtuu? Okei, okay, selvä. Jaa! Okei, noista ei mitään pahaa. Mitä jos mä saisin tästä jo ammuttua? Tulee tosta läpi. Eiku, what? Se on joku toinen perässä. Se piti vaan räjähtää, että mä olisin. Kertoo vasemmalta, joten... Behind! No. Vitut. Saatana. Nää vaan oppi tän nimenkin. Ehkä tätä kun kertoo. Front, what? Siellä. Joo, joo, mä tein. Mistä näitä autoja tulee? Siellä raiteella on vaikka kuinka monta tosta estettä, niin... Silti nää vaan puskee. Tarvitaanko me täällä kaasmaskeja? Ihan varmaan lähtee perään. Nyt mä katson taakse. What? Oh god, what? Aja! Hyvä. Se oli kyllä takana, mutta en tiedä. Mä oon behind. Sieltä vasta tullaan. On kyllä hankala osu vittu tollaseen. Noin. Mitäs se itäs tää liikkuu? Ai se on suojattu sieltä. Eikö mukaan näin luolla sen luodit, niin porat on läpi vai what? Okei. Sims legit. Oh, barely got away. Let's move. Oh shit. Yeah. Supports. What? Ah. Evin. Tää ei oo enää Solid Snake, tää on Call of Duty style. Open Cody style. Ei nyt rottia näkynyt, tai sitä Slendermania muutenkaan. Mikä se on se Slenderman? Mä oon tietä. Mitä ei tapahtunut, ei muuttu ketään. Whoa. What? Tankbuster.
Let's hurry, Artyom! Cool. Whoa.